No niin, tässä on 26. päivä ja Veikko on kävelemässä viimeiseen tunnille. Nyt sun pitää kävellä Veikko vähän nopeammin, koska mun täyttyy tää video. Ja... Kaikki muutkin ovat, koko koulu on mukana tässä hommassa ja siellä opiskelijat jo odottavat innokkaana ja tätä juhlahetkeä. No niin Veikko, kättä päälle, on kiva ollut tehdä duuni sun kanssa ja hyvä lopputunti sulle vielä. Nähdään tällä viikolla. Jes, morjens. Moi.